Helsingissä siis Jumbot kamppailusta kysymys. Blues on sarjassa siellä 13, 9 ottelua 8 pistettä. IFK viimeisenä 6 ottelua 7 pistettä. IFK on toki pelannut muita 2-3 ottelua vähemmän, joten voittojen tielle päästyään, jos IFK tästä pääsee, niin sarjasijoitus kyllä kohenee tuosta huomattavasti. IFK tällä kaudella ylivoimalla toistaiseksi 19 ylivoimayritykseen tehnyt vasta 2 maalia ja tuo ylivoiman onnistumisprosentti on 10,53, joten ei ole IFK:n ylivoima ollut vielä uomissaan. Pakarinen laukoo, hyvä laukaus ja siitä prosentit paremmaksi. Toni Salmelainen siirtää ylivoimalla IFK:n 1-0 johtoon, kun 11.50 on ottelun avauserää pelaamatta. Jokela on nyt viivalla, myöskin Elkins, DeSantis. Somervuoren kautta. Somervuori kääntää keskelle. Peltonen pelaa nopeasti viivaa. Sitten levitys Jokelalle. Jokela siihen keskelle. Onpa hienosti pelattu paikka. Ja Nieminen torjuu. Pystyy myöskin tuonne. Vielä tuon irtokiekon ottamaan. Ja lopulta Peltonen nostaa lapaset pystyyn. Kiekko on siellä koko ajan pelattavissa. Tuomari ei vielä peliä poikki. Ja sen haistaa vanha kokenut kehäkettu. Se taitaa olla Ville Peltonen, joka iskee siitä maalin kulmalta kiekon sisään ja IFK:lla tuhoisa ylivoima. 2 ylivoimaa, 2 maalia ja nyt vielä Jari Levonen näyttää, että tämä mennään tarkistamaan nyt nauhalta. Keskialuetta Kiekko Blues puolustukseen. Valkonen hieman haparoi Luttinen ja kiekko käy keskialueen puolella. Laukaus lähtee vihellyksen jälkeen ja saman tien Valkonen Luttinen käyvät sitten selvittämään tämän tilanteen jälkipuinnin oikein kunnolla ja siinähän hanskatkin heitetään pois. Valkonen, Luttinen ja vielä sieltä Valkonen sisukkaasti hakee pientä oikean käden jabia perille, mutta lopulta se päättyy sitten tähän, kun Luttinen on päällä ja Valkonen alla ja miehet erotellaan toisistaan. Blues lähtee hyökkäykseen, hyvä puolenvaihto Juuso Ikoselle. Ikonen tulee, vetää sieltä ja nyt saa sitten Jokela ikävästi ja siitä tulee irtokiekosta kavennusmaali. Tomi Sallinen on paikalla ja kyllä tulee nyt sitten Mikko Jokelaa ikävästi kaulaan tuo kiekko. Ensimmäinen laukaus ja se avaa sitten paikan ja todella ikävä tilanne IFK-puolustaja Mikko Jokelan kannalta. Hän lähtee sinne saman tien tohtorin pakeille ja pukusuojiin. Tikkinen. Kuukka. 5 minuuttia täynnä ottelu toista erää. Näin tulee sitten paikka Huhtalalle ja numero tasan 2-2. Nyt pelaa IFK-puolustus kyllä täysin, selät pystyssä. Kimi Hirsovits tuo kiekon ylös ja Tommi Huhtala iskee numerot tasan 2-2. Hienosti laukoo siitä Jalvanin edestä, mutta kiekko yli maalin. Söderholm saman tien tulee pikakiitaja perään. Ikonen kaivaa kiekon sieltä. Nyt on paikka Liivikillä ja hän pelaa tilanteen loppuun asti. Sim Liivik siirtää Bluesin 3-2 johtoon, kun 4.22 on toista erää pelaamatta. Hetken näyttää, että Ville Husso selvittää, mutta mitä vielä? Märkä Simo räppää tämän tilanteen loppuun asti ja tekee tästä kauden ensimmäisen maalinsa. Aloitusvoitto IFK:lle, Forsberg paukuttaa aivan ylähyllylle kiekon aloitusvoitosta ja numero tasan 3-3. Ottelukohtaisella lainasopimuksella tänään ensimmäinen peli IFK-paidassa uran 90. liigassa ja sieltä kumahtaa Henrik Forsbergin kanuuna. Tilanne Ussi Paitsio, sitten IFK kääntää vastaan, Rico Fana viivaan, sieltä Söderholm laukoo ja hieno liikkuva maski. Austin blokajaa sieltä maalin edustalta, pystyykö vielä osumaan kiekkoon? Joka tapauksessa aivan loistava liikkuva maski Niemisen eteen, Söderholm kuvauttaa ja IFK johtaa 4-3. Se kelpaa IFK:n punapaitaiselle faniryhmälle. Kiekon paikkaa, Rico Fana vääntää, ei tule alueelta pois. Widing nopeasti viivaan, Laatikainen tulee veivaa ja pistää ranteella hetken mietittyään. Numerot tasan 4-4. On hienoa malttia kokeneelta Arto Laatikaiselta. Hän malttaa odottaa, katsoa, vispaa sitten takapeltiin ranteella ja numerot tasan 4-4 ylivoimamaali. Blues alivoimaa johtaa Sallinen, sitten Jalvanti.
on siellä ja Robert Rooba myöskin. Nyt on paikkaa Pakarisella. Pakarinen vetää kuitenkin etukulmasta ohi. Söderholm pystyy pitämään kiekon alueella. Pakarinen antaa jälleen tulta ja sieltä se livataan. IFK 3. ylivoimamaali ja kyllähän Pakarinen on niin monta kertaa tänään tuolta viivalta laukonut, että kyllähän se sinne vihdoinkin sitten menee. Ja kova on kyllä Pakarisen tälliviivalta. 5-4, 3-12 kellossa aikaa ja IFK on ylivoimaa tänään näyttänyt kauden parasta osaamistaan. 3. ylivoimamaali tänään.